Sain tiedot. Kuka sotki kirjan? Direktöörit. Direktöörit on saattava edes vastuuseen. Kaupan. Noi läppä. Homo. Katsokas. Tässä se on. Varjemuffinssi. Mä tykkään näistä banaaneista. Skitsofrenia. Tykkään muun muassa puikottaa itseäni tällä. No mutta direktöörit on saatava edes vastuuseen. Mulla on likainen naama. Somali. Saatana somali. Ei ehkä dikkaa, mut nyt on mun aika. Mut ei ehkä dikkaa, mut nyt on mun aika. Nyt on mun aika, nyt on mun aika. Aika tulla kaapista. Vai ei ehkä dikkaa, mut nyt on mun aika. Mut ei ehkä dikkaa, mut nyt on mun aika. Nyt on mun aika, nyt on mun aika. Aika tulla kaapista.